Viimeinen esitys on tästä palauteraportista. Että me on tämä esitys tehty Aleksin kanssa yhdessä ja Alex on tuolla viestiseinän puikossa, että mä sitten lupauduin tämän esittämään. Eli lähdetään niin kuin sitä, että mitä muutosta tähän on tulossa tähän palauteraporttiin, takaisin se kehittämistyö, missä vaiheessa me nyt ollaan ja mihinkä me pyritään. Mutta ensin mä oon tähän ottanut ihan tämän vertailukehittämiseen, että mitä me sillä tarkoitetaan. Ja se, että missä tässä on aina tämä taustalla tämä parhaista käytännöstä oppiminen. Ja sekin, että nämä seminaarit on yksi paikka, missä me pystytään niin kuin tuomaan niitä, mitä te olette kehittänyt siellä omissa yksiköissä, organisaatioissa, niin kuin kertoa toisille, mikä he voivat niin lähteä miettimään, että se ei välttämättä onnistu niin, että sen te kuulette täällä niitä toimintamalleja, että te samanlaisena sen sitten viette sinne omaan organisaatioon, vaan se lähtee siitä, että lähdette niin kuin miettimään, että miten me tämä voidaan toteuttaa täällä meidän, mitä se täällä meillä tarkoittaa. Ja tämä vertailukehittäminen, mitä me tässä niin kuin on, ja sen yhtenä tuotteena on tämä palauteraportti. Eli se on lähijohtajalle työväline, millä hän pystyy tarkastelemaan sitä toimintaa ja hoidon laatua siellä yksikössä. Ja Matti Mäkelähän tuossa aamulla puheenvuorossaan justiin toi esille sen, että tässä RAI-tiedossa, niin täällä, että kun puhutaan tästä yksikkötason, organisaatiotason tiedosta, niin sieltä me emme pysty noukkimaan sitä yhtä yksittäistä asiakasta, vaan tässä me pystytäänkin tarkastelemaan, että miltä se meidän toiminta näyttää. Ja se, että se tieto, mitä sinne on tuotettu, niin aika paljonhan siinä pystytään tarkastelemaan sitä toimintaa, että se voidaan lähteä ensinnä vaikka näistä keskiarvoilta, miltä se niin kuin näyttää, että katsoo mittareiden keskiarvoja tai katsoo koko mittarin asteikkoa, mutta myös sitten näitä laatuindikaattoreita. Ja tämä vertailutieto, mitä tuossa aamupäivälläkin tuli esille, se, että ei tämä tieto yksinään johda mihinkään, vaan se, että otetaanko me se tieto käyttöön. Ja se, että vaikka tämä on johtamiseen tarkoitettu työväline, ei se tarkoita, että se johtaja yksistään sitä tietoa käyttää, vaan se on, että yhdessä katsotaan, miltä tämä meidän toiminta näyttää. Ja mä oon tuohon alapuolelle ottanut vähän se, että mitä meidän kannattaa myös muistaa, että kun me lähdetään miettimään sitä yksikön toimintaa ja kehittämistä, eli mikä tässä päivitetyssä laatusuosituksessa nousee. Eli kun puhutaan tästä turvallisesta ja laadukkaasta palvelusta, että miten me se taataan, niin kyllä siellä on taustalla se, mitä me tarvitaan, se osaava henkilökunta. Ja se, että mitenkä sitten esimiehenä voi tarkasti katsoa ja miettiä, on se, että miten me kohdennetaan sitä osaamista. Ja sitten meillä on tärkeää tämä ammattietiikka. Mutta se, että tuo palauteraportti, tämä on teille varmasti kaikille tuttu, vai onko täällä joku osallistuja, joka ei ole nähnyt missään vaiheessa palauteraporttia? Ja se, että tämä palauteraportin tieto, se on just niin luotettavaa, kuinka luotettavasti te olette tehneet sen asiakkaan RAI-arvioinnin. Koska tämä pohjautuu siellä yksikössä tehtyihin RAI-arviointeihin. Ja tässä on aina tämä puolen vuoden ajanjakso. Ja monesti me kuullaan täällä THL:n suuntaan, että kun tämä tieto ei ole reaaliaikaista, tämä on vanhaa tietoa. Niin toisaalta tämä ei ole vanhaa tietoa siihen nähden, että me puolen vuoden välein päivitetään tämä tieto. Ja silloin, kun me lähdetään toimintaa kehittämään ja katsotaan sitä hoidon laatua, että jos te reaaliaikaisesti koko ajan siirrätte sitä suuntaa, niin teillä on liikkuva maali koko ajan. Vaan tällä te pystytte tarkastelemaan, että minkä suuntaan menee se, kun teillä on joitakin asioita, mitä te seuraatte. Vaikka teillä olisi kivun hoito, ravitsemus tai kuntoutus. Koska silloin, kun tätä tietoa käyttää, niin aika paljonhan me tavoitellaan siinä, että miten nämä meidän toimintakäytännöt on. Onko siinä jotakin semmoista, mitä meidän kannattaisi lähteä miettimään vähän toisella tapaa?
Ja silloin puhutaan just näitä parhaista käytännöistä, että otetaan siitä mallia ja lähdetään pohtimaan sitä, että mitä se meillä tarkoittaa. Ja näissä palauteraporteissa, niin kuin tällä hetkellä tämä nykytila, niin ne on näitä Excel-pohjaisia tiedostoja. Ja ne ladataan täältä THL:n suunnalta sinne extranet-sivuille, ja siellä jokaisella organisaatiolla se oma tila, minnekä nämä ladataan. Ja sitten teidän organisaatiossa on nimetyt henkilöt, joilla on nämä extranet-tunnukset, ja sieltä saa poimittua sitten nämä teidän organisaation palauteraportit. Ja sitten tuo, että siinä varsinkin tässä on nyt otettu esimerkkinä tämä kotihoidon palauteraportti. Siinä on paljon tietoa. Eli tuossa siinä on noin 285 erillistä mittaria. Että siitä niin kuin lähtee niin kuin pohtimaan, että mitkä ne on ne oleelliset tiedot tähän mun oman yksikön toimintaan. Mitkä ne on ne asiat, mitä meidän kannattaa niin kuin lähteä, mitkä ne on ne oleelliset. Niin tässä on yhtenä sitten lähdetty niin kuin miettimään tässä, että lähdetään niin kuin kehittämään tätä palauteraporttia, että pystyttäisikö ne vähän kohdentamaan, että se tuo vähän myöhemmin siihen sisällön kehittämiseen. Mutta se, että se olisi teille hyödyllistä, että tämä työväline olisi teille hyödyllinen. Että aina kannattaa lähteä miettimään, kun käyttää välinettä, että siitä on jotain hyötyä. Että mennään niiden numeroiden taakse, mikä tänäänkin on tullut monta kertaa eri puheenvuoroissa. Ja tämän näköinenhän se on tämä nykyinen palauteraportti. Eli tässä on sarakkeita. Eli tässä, jos katsotaan ensin, että täällä tulee tämä ylhäällä, niin tämä on tämä aineisto. Eli tässä kun katsotaan sitä yksikköä, joka on se teidän se oma, että onko se kotihoidon tiimi, alue, niin siinä on 4 eri arviointiajanjaksoa, että pystyy ajassa jo seuraamaan, mitä muutosta on. Ja sitten pystyy vertaamaan sen yksikkö, että mitä se on tämä suuralue, tämä palvelualue. Ja sitten täällä viimetteenä sarakkeessa on sitten tämä keskiarvo, että tässä kun on kotihoidon yksiköstä kyse, niin tässä luvussa on kaikki ne kotihoidon yksiköt, jotka tekee Suomessa raita. Ja sitten tässä on näitä, tässä on laitettu, että tässä on taustatieto ja sitten tulee mittari. Ja niin kuin sitten pystytään, ja suurin osa näistä luvuista tuodaan esille prosentteina tai keskiarvoina. Ja se, että missä vaiheessa me nyt ollaan tässä kehittämistyössä, on se, että Alex on pitkään tehnyt työtä tämän, että saa tämän käyttöliittymän, tämä nettipohjainen käyttöliittymä. Ja tämä pohjautuu siihen tikukuutioon. Ja se on vähän samanlainen kuin on tämä tietokannat, mikä tällä hetkellä on, niin puhutaan sitä tikupohjaisesta. Kuinka monelle tietokanta on tuttu? Niin pystyy niin kuin sitä ajatellaan tässä niin kuin lähetä, kun tämä menee nettiin. Ja sitten tämä käyttöliittymä, niin siinä on tämä tikukuutio ja sitten tulee nämä tiivisteet. Mä menen vähän myöhemmin näistä, että mitä nämä oikeastaan tarkoittaa. Ja se, että tämä on yksi raportti ja siinä raportissa on näkyvissä sitten nämä organisaation yksiköt ja tasot. Mutta tämä sisällön kehittäminen, nyt kun tämä tekniikka, että tämä mahdollistaa tämän muutostyön, tämän kehittämisen, niin nyt mennään tähän sisällön kehittämiseen. Ja tämä on alkamassa ja tämä lähtee sillain, että kun on tämmöinen erityisasiantuntijan valmennus, niin sieltä lähtee niin kuin 5 osallistujaa tähän tätä sisällön kehittämistä. Ja sitten kun päästään siinä vähän pitemmälle, niin laitetaan sitten eri paikkoihin kommentoitavaksi. Ja se, että miten tänne mennään tähän palauteraporttiin jatkossa, niin tulee tämmöinen organisaatiokohtainen salasana. Ja sitten siinä, että valikoimassa on näitä organisaatio, niin tähän nyt on otettu esimerkiksi tämmöinen Kuntolan kunta. Ja sitten siellä on tämä Kuntolan keskus ja sitten kotihoito ja palvelutalo.
Eli se, että siinä jatkossa, niin se tehdään itse, että kun te olette tottunut siihen, kun teille tulee tämä Excel-palauteraportti, niin se on siinä olemassa. Te ette pysty siinä tekemään mitään valintoja. Niin tämä on vähän toisella tapaa, eli te pystytte hakemaan siitä vähän eri asioita, kun ollaan siinä kuutiopuolella. Ja se olisi vähän tämän näköinen. Eli otetaan vähän, mä laitan tuon. Eli tässä kun puhutaan, että mittari kansioihin, niin se olisi täällä vasemmalla. Eli tässä on nyt esimerkkinä on tämmöinen palveluprofiili, on yksi kansio, ja sitten positiivinen laatu yksi. Ja näitä tulee useampia sitten. Ja tämä mittarikansion sisällä on eri mittareita. Ja sitten täällä, kun katsotaan tätä oikeaa puolta, niin tässä on näkyvissä tämä aineisto, eli niin kuin nytkin on, eli puolen vuoden jakso. Sinä aikana tehdyt arvioinnit on siinä näkyvissä, se tieto. Sitten tulee tämä palveluntuottaja ja palvelutyyppi, niin kuin nytkin on. Tulisiko heitelle tässä kohtaa mitään kysyttävää? Miltä tämä vaikuttaa? Tuntuisiko helpolta? Onko täällä sellaisia vielä paikalla, jotka käyttää tuota palauteraporttia työssä? Joo. Mä kysyn ihan teiltä, joka nyt viittasitte, niin miltä tämä vaikuttaa? Okei. Mikä susta tuntuu, että tämä on, niinku, on hyvä? Ota vaan, niin toi Kimmo antaa sulle ton. Niin, siis vaikuttaa hyvältä ihan sen takia, että Excelin lukeminen on todella turhauttavaa. Vaikuttaa siis selkeämmältä ehkä. Joo. Ja tosiaan tämähän on niin kuin nytkin, tällä hetkelläkin, kun te saatte ne Excel-palauteraportit, niin eihän niitä kannata tulostaa paperille, vaan ne kannattaa katsoa siellä koneella. Että se on niin kuin, mutta tämä on sitten niin kuin siellä nettipohjainen, ja se, että tämä on nyt se kuutio-osuus. Se, että tässä te haette sitten sen, että onko se teidän oma, että mitä te haluatte siihen. Että se on jonkun verran pystyy tekemään niitä valintoja. Eikö se ole näin, Aleksi? Että pystyy siinä kuutio-osuudessa. Joo, kyllä ihan alasvetovalikosta pystyy organisaation minkä tahansa yksikön valitsemaan. Ja vertailuarvoksi taas minkä tahansa alueen tai laitokseen. Ja sitten tuossa aikaisemmin, kun oli puhe, että on tiiviste, niin tässä on niin kuin esimerkki tiivisteestä. Eli tässä on otettu indikaattori osallisuus ulkoilu korkeintaan kerran viikossa. Eli tämä on vähän saman näköinen kuin teillä on tällä hetkelläkin siellä palauteraportissa se aikasarjakaaviot, jos muistatte. Niin tässä on niin kuin pylvelen näkyvissä sitten tässä on niin kuin otettu tämä Kuntolan kunta on tämä tummansininen ja sitten siinä on Haukilahti ja Rautavaara on niitä alueita. Ja tässä on sitten 4 ajanjaksoa, että mitä siinä on tapahtunut ajassa. Mutta mä vielä, Alex, kysyn sulta niin, että eikö se ole niin, että tämä tiiviste on semmoinen, että siinä ei voi niin kuin kauheasti tehdä itse valintoja? No jos vertaa nykyisen raportin aikasarjakuvio, niin siinäkään ei kovin monta. Yksi kerralla. Että se on niin kuin sidottu tavallaan se kuvion rakenne, että siinä vaan valitaan se tietty mittari siihen näkyviin. Mutta tähän tulee myös se lisää, että pystytään valitsemaan sinne useampi yksikkö myös. Ja yksiköt valitaan ihan lennossa. Esimerkiksi kun tuossa on Hauki, Lahti ja Rautavaara, niin siitä sitten voidaan valita siihen kaveriksi joku kotihoidon yksikkö tai sitten mikä tahansa toinen alue. No sitten laitettiin Aleksin kanssa vielä tähän sitten tämä laatu.
Mä oon tottunut aina puhun tuota laatukukkasesta, mutta tämä on nyt laatusijoitus. Mutta sama asia, mikä teillä on se hämähäkkikuvio siinä nykyisessä palauteraportissa siellä aika lopussa. Muistatteko? Niin tässä tulee kyllä eroja, kun siinähän on se, että siinähän on se keskiarvo, se, aina se kiinteä ympyrä siinä. Ja teillä on varmaan, te olette tottunut, että mitä ne eri indikaattorin arvo, kun menee sen ympyrän sisäpuolelle, niin sen parempi asia. Niin tässä kun tulee näkyviin, tässä ei ole nyt mitään semmoista kiinteätä ympyrää, vaan tässä mennään niin kuin, jokainen indikaattori on tämä akseli ja se on niin kuin jaettu 10 osaa, tänään on prosenttilukuja. Ja tässä laatusijoituskuviossa luku kertoo, mihin kyseisen indikaattorin mittarin jakauma 10 kyseisen toimintayksikön tulos sijoittuu. Mutta täytyy luntata, kun tämä on mullekin ihan uusi asia, mikä on tottunut tätä lukuja katsoa, niin tämä menee sillä tavalla, että vaikka tässä tämä on monilääkitys, vähintään 9 lääkettä, ja tämä on nyt tämä on vielä siis vaiheessa, eli näiden kuuluu tulla näiden ympyröiden aina tähän akseliin, tähän pystyttää tähän näin, että ei tässä tarvitse ruveta arvuttelemaan, että mikä tämä nyt on, vaan tämä kuuluisi tähän monilääkitykseen, ja se varmaan menee tuohon noin 20. Eli tämähän silloin kertoisi, että se kuuluisi siihen 20% joukkoon. Ja sitten jos ajatellaan, otetaan vaikka esimerkkinä, että jos se on 50, tässä nyt ei ole mikään, mutta jos on vaikka se teidän se laatuindikaattorin arvo on 50, niin mitä se tarkoittaa? Niin se tarkoittaa sitä, että toimintayksikön tulos on 50% parhaan joukossa. Eli tässä on sama idea kylläkin, että mitä pienempi se luku ja mitä mennään lähemmäksi tätä pistettä, niin sen parempihan se on. Että se pysyy niin kuin samana. Mä en tiedä, oletteko te kuinka hyödyntänyt sitä, kun te olette tarkastellut siinä omassa yksikössä sitä laatukukkasta, niin kun siinä on se keskiarvo, se kiinteä, se ympyrä siinä, niin oletteko te hyödyntänyt sitä? Oletteko katsonut sitä indikaattorin tulosta, jos se menee sen keskiarvon sisäpuolelle, ajatellen, että no tämä on hyvä. Niin tässä täytyy niin kuin lähteä sillain, että te jokaisen tämän indikaattorin, mikä tässä on sitten, tulee niin kuin näkyviin, niin että mikä se luku on, että tarkastelette niin kuin sen jokaisen tämän indikaattorin siinä, että te ei pysty siinä hyödyntämään, että jos se menee sen ympyrän sisäpuolelle. Pääskö sitten kiinni, mitä mä yritän tässä selittää? Joo. Ja näitä varmaan on, siinähän on hirveän paljon indikaattoreita siinä kuviossa ja aika vaikea tulkita, niin me pyritään siihen, että niitä on vähempi. Ja sitten se, että kuinka monta näitä sitten tehdään, niin se on, kuuluu siihen sisällön kehittämistyöhön. Joo, kysy vaan. Niin, hei vaan, olen Ulla siis Kinaporista. Saako tähän useamman yksikön vai tuleeko siitä sitten ihan hirmu sekava? Kun toi oli musta tosi kiva tuossa äskeisessä, että siihen sai useamman yksikön. Kun mä oon ainakin, itse en tykkää just niistä palauteraporteista sen takia, kun jokaista yksikköä on pitänyt katsoa niin kuin erikseen. Sen takia olen kaivannut sieltä tikutiedoista ne tiedot sitten omiin pylväisiin, että saa vertailtua niitä omia talon yksiköitä. No, mites tämä? Alex nyökytteli justiin äsken tuolta, että saa. Että saat useamman. Mutta se tosiaan, että tämä on niin kuin vähän teille tiedoksi siitä, että tätä nyt lähdetään kehittämään tätä palauteraporttia. Teille tulee seuraava tiedonsiirto, niin teillä tulee se tuttu palauteraportti. Eli tämä on vaan niin kuin teille tiedoksi, että tämmöiseen me ollaan niin kuin menossa. Että ei tämä tarkoita, että seuraavan kerran, kun teille tulee palaute, että 1-2 onkin erinäköiset. Vaan, että me kehitellään tätä, mutta meillä on kyllä aika sillain pyritään vähän semmoiseen aikatauluun, että ei tässä nyt vuosikausia menisi. Ja se, että mitä teiltä me toivotaan, on se, että te voisitte laittaa meille ehdotuksia, että
tähän palauteraporttiin. Te olette varmasti miettinyt siellä omissa yksiköissä, että minkälainen tämä voisi olla tämä palauteraportti. Niin se olisi hienoa kuulla teiltä, että mitkä teillä on niitä ajatuksia, ja me voitaisiin ottaa niitä hyödyksi tähän. Eli tuossa on nuo sähköpostit ja sitten aina on tuo RAI-posti, minkä voitte laittaa, tuo RAI@thl.fi. Mutta tämä on varmaan semmoinen asia, mikä me seuraavassa seminaarissa tuodaan aika valmiina. Siinä hoitotyössä taikka sitten syksy. Eikö niin, Alex? Alex meinaa vastaa tästä hankkeesta, sen takia mä aina katson Aleksi. Joo, näin on, että pidetään teitä ajan tasalla. Seuraava versio sitten esitetään todennäköisesti keväällä. Joo, mutta hei, kiitos teille tästä päivästä ja oikein hyvää kotimatkaa. Kiitos. Ja laittakaa heille palaute, kun tulee palautekysely, niin koettakaa saada vähän aikaa, että täyttäisitte. Ja varsinkin, kun siellä niitä että voi vapaata tekstiä, niin me ollaan tosi kiitollisia. Kiitos.